Säästöpankki auttaa aina. Superpesiksen naisten runkosarjan ottelu on saatu päätöksen täällä Porissa. Vastakkain olivat Pesäkarhut ja Joensuun Mailo. Ensimmäinen jakso päättyi 7-3 ja toinen 5-1 ja koko ottelu siis kotijoukkueen hyväksi 2-0. Täällä mediatilaisuudessa ovat paikalla pelin johtajat Jarkko Pokela ja Jouni Ojalipasti. Ja sitten mainittakoon, että ykköspalkitut kotijoukkueelta Susanna Puisto ja Noora Pasi, jotka eivät tilaisuudessa ole, niin saavat tietysti kunnian myöskin. Aloitamme täällä haastattelun ja käydään ensin Jouni Ojalipastin kimppuun. Tähän tervetuloa, voisi sanoa, tähän tilaisuuteen. Ja nyt, niin kuin tuossa alussa sanoin, että noin 2000 ottelua vähemmän on teidän joukkueella pelattu. Ja se ehkä näkyy tuossa myös pelin aikana, mutta minkälainen analyysi sulla nyt tässä pikaisesti on oman joukkueensi otteista tänään? Mitä sanoisi? Kovaa peliä odotettiin ja se, että miten sen pystyy voittamaan, niin siihen pitää vastata niin kuin kovasti. Lähdettiin kovan kautta ja sitä purkaa sitä hommaa. Ja osittain siinä niin kuin onnistuttiinkin ja siellä oli hieno peli Noora Pasilta maailman parissa, mitä ollaan, niin kuin, ollaan tiedetty, että siellä on niin kuin se hyvä peli olemassa, mutta ei ole saatu sitä vaan vielä näkyviin, mutta hienoa, kun se tuli nyt. Mutta isossa kuvassa sitten taas, että meillä tuli tietoinen tilanne, että me muutamia pelaajia lepuutetaan tässä, mutta sitten taas vastineeksi, että nämä, jotka peliin tulivat, niin pelasivat kyllä niin kuin ihan kelpo peli. Ja 16-vuotias Veera Vaaronin kakkoskohtajana, niin siinä näkee, että siinä on niin kuin pelinoiden tulossa. Mutta sitten faktoina, niin kyllähän niin kuin kentällä oli vastustaja niin kova, että hankalahan sitä on pidätellä. Vaatii niin kuin täydellisen pelin ja sitten kun siellä lisää sen, että toisella jaksolla muutama tilanne, niin vähän pitää katsoa tuon viereen, mutta oli vähän tietoa merkistä, joka sitten vaan vei meidät mennessä, eikä saatu sitten niissä muutamissa tilanteissa, mutta jotenkin kun tämän ottaa tämän viikonlopun meiltä, niin kovat vastustajat vastassa, mutta sitten taas hetkittäin ollaan niin kuin, pystytään niin kuin vastaamaan, mutta se viimeinen silaus sieltä puuttuu, että ne muutamat hetket, missä se pallo pitää tehdä tai se on tehtävissä, niin se pitää vaan tehdä, ei siinä muuta, mutta kunnioitetaan tulosta ja onnittelut vastustajat. Kiitos, siinä oli hyvä analyysi tästä ottelusta. Kiitoksia. Mennään sitten kotijoukkueen pelinjohtajan Pakeille ja onnittelut tämän ottelun voitosta. No kiitos. Varmasti paperillakin oli ainakin sellainen tilanne, että voittaa pitäisi, mutta ei se ihan niin helposti käyntiin lähtenyt tämä homma, että minkälainen tunnelma sulla tuossa välillä oli ja mikä on nyt? No tuo alku jotenkin, mulla ei aika huono fiilis siitä ekasta jaksosta. Siinä me ei oikein niin kuin saatu, että tavallaan sitten sopivissa kohdissa kaveri auttoi, että jakso oli niin kuin tiukka niin kuin muutamaan semmoista kaverin pöpelystä lukuun ottamatta. Ja sitten tavallaan taas niin kuin kaverin niin kuin hyvyydestä, että Noora Pasi purki tuon ykköstilanteen, mikä on ollut aika monelle vaikea, niin pelasi todella kovilla prosenteilla sen, niin ne sai siitä sen pelin rullaamaan, mutta siinä vähän niin kuin sanotaan, että Pasille ei kaikki ne saa hyviä, niistä ei mitään niin kuin pois, mutta meillä on nyt tukitoimet vähän huonosti, ei ollut ihan tempo parasta ja ei ollut ihan liike parasta, että ehkä me joku olisi siitä pystytty niin kuin naksauttaa joku kärkilyönti pois. Mutta tuohon toista jaksoa kohden mulla niin kuin tuli, että vaikka siinä niin kuin numerot ei ehkä saatu sisällä semmoista rullaa pyöriin, mutta se oli niin kuin mun mielestä meiltä niin kuin aika ehjää peli, että se oli sitten aika pienestäkin, että siinä olisi voinut sitten vähän vielä pari enemmänkin, mutta
kaikkinensa semmoinen niin kuin, no, kolmen pelin viikon niin kuin semmoinen lopetus, niin, niin ihan kumminkin hyvä, että kyllähän tämä niin kuin kumminkin kova kuorman viikko on ollut, niin on ihan tyytyväinen kumminkin suoritukseen, että saatiin niin kuin loppua kohden varsinkin, niin pystyttiin kiihdyttämään vielä vähän. Kyllä, tähän ei niin kuin tähän lopu sitten kuitenkaan, että vauhti on aika kovaa sitten seuraava peli keskiviikkona ja sitten taas Siporissa ja sitten on melkein joka toinen päivä peliä. No joo, kyllä, kyllä se on jo. Kyllä tämä niin kuin tietyllä lailla niin kuin on kovaa juttua ja tänään oli niin kuin mukava tuo keli, että se vähän niin kuin helpotti sitä pelaamista, että pikkusen tuossa on niin kuin tankkeja tyhjennetty matkalla, niin nyt saadaan vähän kerätä muutama päivä ja sitten keskiviikkona taas jatkuu. Eipä siinä, ollaan silloin terävissä, että kumminkin ollaan ihan yllättävän energisesti pysty pelaamaan ja vähän pystytty kierrättämään, niin sieltä tulee kumminkin aina hyvää tuoretta pelaajaa tilalle, niin kaikki ne saa olla ihan luottavaisia siihen. Ja jälleen kerran tämmöinen hieno yleisö, yli 1000 henkeä katsomassa tätä ottelua. Miltä se, mitä fiiliksiä se antaa? No kyllä todellakin, ja sitä nyt tuossa vähän pohdittiinkin siinä ekalla jaksolla, että herranjesta sitten näin hieno tapahtuma, niin pitää vähän laittaa kaasuakin pohjalta. Että oli todella hieno pelata, ja jopa vähän itteni yllätti, että näin paljon tänne tuli tänään. Iso kiitos yleisölle. En mua yllättänyt. Kiitos. Kiitoksia. Palaveri on päättynyt.